Meillä on ilo saada tänne henkilö jälleen kerran länsirannikolta Suomen Turusta. Hän on hulivilipoika Samppa Linna. Varoitan! Nyt tulee aivan mielenvikas leppäneerus! Samppa Linna Turusta. Mitä mä olen? No niin. Sulta varmaan monesti kysytään, että no, tunnetkos Matin ja Tepon? Joo, mä Matin ja Tepon tunnen. Mä olen Matin ja Tepon avioton poika. Oho. Onkos vähän Seppoakin? No mites sä nyt näin? No faijat oli keikkamatka tuuris ja niillä oli sellanen väljäksä keskenään projekti siellä. Okei. Okay. Aivan mielenvikas leppäteerus! Saa käyttää, mutta ei oo pakko, hei täällä oli stand-upparit tänään, niin saa käyttää. Samppa, sä olet nyt mukana tässä kilpailussa. Joo. No mä kuulin, että te järjestetään tämä jokavuotinen vuoden seksihahmo-kilpailu. Kyse mä olen, tulkaa ottamaan hei. Turun komein kaveri ja kolmannes hauskin. Ja ketkä ne hauskemmat on? No, yksi on Tauski. Minkä takia? Niillä on parhaat iskureppliikit. Sit on jätti Jetro. Tiedä mikä Jetro oli 70-luvulla? Hoikka. Ei kun se oli Retro. Tää käyttää, mut ei ole pakko hei. Aivan mielenvikas läpäteerus. Mutta Samppa, miten sä ajattelit pärjätä tästä kilpailussa? No kato, täällä on pärjännyt muutkin tuolla Turun. Tämä pallivaha torttumummo, tämä Maria Tiura. Sit oli Raisiolikka, tämä aivan hyvä tyttö, tämä Raisa Reikäpelt-naama, tämä... Ja sit oli Munamies! Munamies ei ollut Turusta. No, mä tiedän oli ihan Turut, mut nimes pätee aika lähellä peräukko, hummiin! Mitä on pitkosti päteellut? Sä käyttää mun ei oo pakko hei! Kiitoksia Samppa Linna! Kiitos paljon.